Kyllä. Eikä ne kaikki tilkeradat samalla kun siellä on. Siellä on sitten Robert Donbosilla näyttää nyt olevan homman nimi se, että se on jäänyt tuohon kanttarin päälle vähän mahastaan kiinni toi auto, ja jos se saadaan siitä vähän työnnettyä takas, niin voi olla, että homma jatkuu. Aika pahaan paikkaan se nyt jää kyllä, ja nyt jää niin pahaan paikkaan, että vähän estää muiden ajamisia. Haluaa vähän lisää. Ilmeisesti pakki ei löydy nyt. Se on tietysti vähän sääli mennä pyytämään tuommoista apua, kun miehet joutuvat menemään radalle silloin, kun siellä muut ajaa tosissaan rataa ympäri. Niin aina silloin, kun tuommoinen rata-avustaja menee radalle, niin kyllä melkein aina pitäisi panna punaiset liput liehumaan, koska siinä ei ikinä tiedä, mitä siinä voi tapahtua. Juuri näin. Ja kyllä sieltä tietysti...